Smörgås. Mä olin tänään ajelemassa Helsingissä ja Helsingissä on ihan mukava ajella. Se on semmoista lepposta, ihanaa, rauhallista. Okei, toi lähti menee jo vähän niinku semmoiseksi vittuilun puolelle, koska eihän se sitä oo. Mut mä dikkailen kuitenkin ajella Helsingissä. Ei oo mikään isompi asia. Varsinkin siinä vaiheessa, kun tietää, että mihin on menossa. Sitten jos se on vähän semmoista, että okei, se on jossain tuolla päin, mihin sun pitää mennä, sitten se on vähän semmoista kuumottelua, että onko menossa oikeaan suuntaan ja saanko mä ajaa tänne, onko se yksisuuntainen katu, mitä lie. Mutta yksi asia, mikä on ihan helvetin perseestä, mitä tulee keskusta-ajeluun, nimittäin ruuhkat. Ja mä en tykkää ajaa ruuhkissa Helsingin keskustassa. Se on aivan vekottimesta. Mulla on ihan sama, että jos mä ajan jossain isolla tiellä, jossain Kehä Kolmosella tai jossain tuolla, jossain ruuhkissa, mulla ei ole siinä mitään ongelmaa, se on ihan täydellistä. Se on vaan hidasta ajamista, ei mitään sen kummallisempaa, mutta se keskusta-aspekti, se tekee siitä jotain aivan vitun paskaa. Nimittäin siinä käy aina mulla se, että mulla ei jotenkaan semmoista, niinku, semmoista liikenteen lukutaitoa. Mä liuun siinä jonon mukana ja mä en jotenkaan niinku osaa tajua katsoa sinne pitkälle ja näe niitä valoja, että milloin ne vaihtuu vaikka punaiselle. Ja mulle käy aina se, että mä jään joko keskelle risteystä jumiin ja sitten töhtäillään, kun mä oon siinä tiellä, kun ihmiset, jotka tulee tuolta tonne, ne ei pääse siitä ohi, kun mä oon siinä. Tai sitten mä jään suojateille, niin kuin tänäänkin kävi, mä jään suojatielle ja sitten semmonen fillaroitsija polki ohi ja näpäytti mun auton konepeltiä sormilla. Dup dup. Toisen ihmisen autoon ei kosketa. Mulle käy tuo aina. Sitten siinä on se, että jos mä nyt yritän oikein, että okei, nyt mä huomaan, että tää letkä niinku liikkuu ihan snadisti. Mä epäilen, että se pysähtyy, niin mä vaan jään niinku tähän suojateen eteen vähän niinku kytikselle, että venaa, että koska se toinen auto on mennyt hyvin sit suojatien yli, että mä pääsen kans menee sit suojatien yli, että mä jää sit sen suojatien päälle, jos se satana letkä pysähtyy. Eikö silloin joku hermoheikko siellä takana jo töhtäile, että liiku jo? Jumalauta, se on ärsyttävää. Se on niin vitun ärsyttävää. Se tulee niin harvoin ajeltua Helsingissä. Jos se olisi joka päivästä, niin se olisi ihan ok. Mutta kun mä oon tottunut ajaa täällä Lohjalla, missä on niinku yhtä paljon liikennettä kuin tällä hetkellä täällä on ihmisiä. Käytännössä ei yhtään. Ja se on, Lohjalla jos on ruuhkat, niin ei ikinä käy tommosia, että voi ei, nyt jäin keskelle risteystä jumiin. Ei oo sellaista tilannetta täällä. Tää on niin pieni kaupunki. Mut Helsingissä on toista. Ja yksi mikä on, niin kaistojen vaihdot. Mä en tiedä mikä helvetti siinä on. Mutta jos vaihtaa kaistaa, että ajattelee, että okei, mun pitää nyt vaihtaa tuonne oikealle puolelle kaistalle. Siis tolle puolelle, tuolla on oikee. Mun vasen ja oikee, ne on niinku välillä päin helvetti. Kyllä tiedät, jos olette pelimurusia kattonut. Niin katso, että okei, nyt on hyvä slotti, siinä ei ole mitään hätää, just mä mahun tosta menemään tohon. Laitan vilkun ja vaihan kaistaa ja takana olen vilkuttaa valoja, koska hänen mielestä mä kiilasin hänen eteen. Ja missä vitun vaiheessa ne kaistat, että pitää oikein vaihtaa, jos ei niinku siinä vaiheessa, kun siinä on hyvin tilaa. Mä en ymmärrä mikä siinä on. Jotenkin hienoa muutenkin tulla tänne niinku luonnon rauhaan juttelemaan Helsingin ruuhkista. Ihanasti ironista hommaa. Tosiaan Sleikkarin kanssa dalsittiin Helsingissä ja kysyin häneltä, että pystyisikö hän asumaan niin kuin Helsingissä. Että miltäs maistuu, kun asuu kuitenkin tuolla Lohjalla, Lohjan keskustan liepeillä. Että se on kuitenkin pikkusen eri meininki siellä Helsingissä. Niin kaveri sanoi, että hyvin pystyisi asumaan, ei siinä. Mä oon semmonen ihminen, että mulla on semmosia hetkiä, että välillä mä voisin nauttia täysin rinnoin siitä, että mä pystyn olla niin kuin isossa kaupungissa ja hirveästi ihmisiä ja sulaudun sinne joukkoon ja niin kuin nauttii siitä sellaisesta meiningistä. Mut sit taas mulle tulee niitä hetkiä, että mä niin kuin rakastan, että mä oon semmoisessa paikassa, että mun ei tarvi kovinkaan pitkälle mennä, että mä oon jo niin korvessa, että mä näen yhtäkään ainutta ihmistä. Tai sit se, että jos mulla on semmoinen fiilis, että mä en halua nähdä yhtään ihmistä, niin mä voin käydä kaupassa ja näen ehkä yhden ihmisen silläkin reissulla ja sekin on se kassanainen. Joten mun Helsingin keskustassa tai no joo, keskustassa asuminen voisi olla kyllä ehkä vähän nihkeetä, mutta jossain niinku mukavassa pienessä lähiössä, niin miksipä ei. Mutta jotenkin sitä niinku vaatii just sen, että pääsee niinku tämmöiselle kauniille maisemille ihan pienen matkan päähän rentoutumaan, vaikka kuvaamaan videota, niin mikäs siinä? Tää on ehdottomasti enemmän se mun juttu. Miten siitä, ootko semmonen ihminen, että viihtyisit isossa kaupungissa, vai ootko enemmän näitä maalaisjuntteja niinku meikäläinenkin?
kertokaa ihmeessä pienillä verisillä sormilla tonne alas. Miksi ne on veris? No kun te ootte syönyt niitä kynsinauhoja, kun teet jännittää tätä videota tai jotain. En mä tiedä. What? Mut joo hei. Tiedätkö mitä? Tää on tän vuoden ensimmäinen pihavlogi. Kauheasti kyseltiin, että hei, koska kesäkauden avaajasta pihalle vlogaamaan, jou, ja nyt mä oon täällä Pähkinäniemessä. Pähkinäniemen tämmönen ihana pieni tie täällä, mikä menee tonne ylöspäin, ja itse Pähkinäniemi laskeutuu tuonne hienosti tonne oikealle alas. Tää on mahtava paikka. Mä oon kesäsi aika usein riippumattoilemassa tuolla rannalla. Siinä on mukava pulahtaa välillä uimaan, ja sit mennä takaisin riippumatolle, ja se on sitä elämää. Silloin tällöin saattaa joku ihminen kävellä kuin koiran kassi tohi, mut no biggie, ei paljon haittaa. Se on sitä maksimaalista rentoutumista, mistä meikä dikkaa, ja mä tarvin sitä hyvin hyvin paljon. Mulla on semmosia hetkiä, että mä tarvin tosi paljon sitä omaa aikaa, ja kesät on siinä mielessä parhaita, että mä voin hyödyntää sitä mun oman ajan tarvetta tulemalla upeisiin spotteihin. Täälläkin jos mä olisin ihan hiljaa, enkä pärättäisi koko ajan videokameralle, täällä kuulee niin monen eri linnun ääni. Kuunnellaan vähän. Niin monen eri linnun ääneen. Hurjaa. Se on hurjaa. Täällä se mieli lepää. Melkosta. Vielä pitää sanoa siitä, että kuinka jännä se ihmismieli on, että alle kuukausi sitten mulla oli inspiraatio tehdä yhtään mitään videoita. Ja nyt mulla on inspiraatio tehdä ihan mitä vaan videoita. Se on ihan vitun älytöntä. Sitä ei pysty oikein sanoilla kuvailemaankaan, miten se menee silleen. Joskus se menee silleen. Ja silloin tietenkin, kun se inspiraatio on päällä ja fiilis on päällä, niin silloinhan niitä videoita kannattaa tehdä, eikä vaan silleen, että okei, no vois tehdä viikon päästä asuuden videoon, kun tuntuu näin hyvältä, vaan just silloin niin kun paukutellaan mahdollisimman paljon niitä, just silloin, kun on aikaa ja kaikkea semmoista hienoa. Mut joo, meitsi lähtee valumaan himaan päin, kello on aika paljon ollut, tänään aika pitkä päivä, huikea päivä, ollut paljon duunattavaa, kaikennäköistä siistiä asiaa. Ja huomenna taas sitten normaalisti duunihommia ja semmoista kaikkea. Tässä ei enää kovin montaa viikkoa mun kesälomaan sitä odotellessa. Ja mulla oli vähän semmoinen suunnitelma, että mä vietän mun kesäloman silleen, että mä vietän niin kuin aina simulointikesäloman. Miltä tuntuisi, että jos mä tekisin niin kuin työkseni videoita YouTubeen. Joten mä ajattelin tehdä niin paljon videoita mun kesäloman aikana kuin mahdollista. Yleensä mulla on ollut aina, kun mä oon tehnyt videoita, niin mä oon ollut suhteellisen ahkera ennen kesälomaa, ja sit mä oon niinku kesäloman pitänyt ihan oikeana lomana, että se on ollut lomaa mun duunista, sit se on ollut lomaa myös mun videoiden teosta. No viime kesäloman tuli striimattua aika paljon, mutta nyt mä ajattelin, että kokeilla semmoista, että miltä se tuntuisi, kun tekis niinku työkseen näitä hommia. Tekee vaan niin paljon erilaisia videoita, kuin vaan mahdollista eri kanaville, striimailee, kaikkea semmoista siistiä, niin katsoo miltä semmonen elämä maistuisi. Ei siinä mitään, hei mä lähden valumaan tuohon takaisin autolle. Mä tulin tänne autolle, vaikka mä olisin päässyt ihan varmaan jollain 20-30 minuutin kävelymatkallakin tänne tai fillarin vielä nopeammin, mutta mä tulin nyt autolla, koska mä oon niin poikki, tän on ollut pitkä päivä. Mutta ei siinä mitään, hei, palataan taas ensi videossa aiheisiin, mikä se aihe tulee olemaan. Kukaan ei vielä tiedä, ei edes tämä aivo täällä, mutta tai tämä aivo täällä, koska ihmisellähän on yhdet aivot, kaksi puoliskoa, mitä järkeä. Nyt mä menen, hei.